No niin, terve. Tämä on Viiankiaapan parkkipaikka heti Soankylästä pohjoiseen. Siinä Kersilönkylän kohdalla, Kitisen itäpuolella. Helposti ajettava soratien päässä. Parkkipaikka on iso ja hyvässä kunnossa. Sen tekemisestä ja ylläpiosta päättäneet on tykännyt, että parkkipaikka on täällä tarpeen. Miksi ne olisi muuta sen tänne tehneet? Varmasti ne on ajatellut, että ihmiset tykkää, kun pääsevät helposti lähelle hyvää suota ja virkistysmaita. Ja on ne voinut ajatella sitäkin, että Viiankiaapan arvostus kasvaa entisestään, kun ihmiset näkee, kuinka hieno se on ja kuinka paljon se on elämää ja tohinaa. Nämä opastaulut laittanut ei ole ajatellut, että tieto lisää tuskaa. Onneksi se lisää myös ymmärrystä oikeasta ja väärästä ja antaa kykyä ajatella asioita uusista kulmista. Siksi se on varmaan täälläkin haluttu tehdä selväksi tuska uhallakin, mikä Viiankiaapassa on niin arvokasta ja ansaitsee hyvänä pitämistä. Taulusta käy ilmi sekin, ketkä on parkkipaikan Viiankiaapalle tahtoneet ja maksaneet. Siinä on Soankylän kunta ja Euroopan unioni rinnakkain Mettähallituksen, ympäristökeskuksen ja useammankin kyläyhdistyksen kanssa. Ja on siinä Naturankin logo. Näin hyvillä suojelijoilla Aapa pysyy turvassa pitkälle tulevaisuuteen. Ne häälähtää heti, jos joku edes ajattelee tehdä täällä pahoja. Sytytellä vaikka luvattomia tulia, pelotella jäniksiä, kaivaa kuoppia tai jotakin muuta. Tai jos joku vaikka puottaa ruttaantuneen karkkipaperin polulle. Viiankiaapa on noin 74 kilometrin kokoinen soittensuojelu- ja Natura-ohjelmaan kuuluva suoalue Soankylän kunnassa. Kaksinkertainen suojelu onkin Aapalle enempi kuin tarpeen. Netin luonnon lisäksi täällä on ainakin 30 uhanalaista tai silmällä piettävää kasvi- ja eläinlajia. Lisäksi Viiankiaapa on lajissaan ainoa ja maailmassa yksin. Niitä ei ole enää muita jäljellä. Toiset on kehitys ja edistys jauhanut loppuun jo aikoja sitten. Ja niin se uhkaa käydä Viiankiaapallekin. Sauronin silmä on kytänyt sitä jo parikymmentä vuotta ulkomaisen kaivosyhtiön ties mistä lävestä. Semmoiselle yhtiöllähän ei lait ja luontoarvot merkitte kuin tilapäistä hiastetta. Ne selättää sitkiellä vänkäämisellä, reilulla rahankäytöllä ja selkään taputtelulla. Paikallisille Aapa on monestakin syystä korvaamaton paikka. Aapalla on vanhastaan harjoitettu poronhoitoa ja metästetty ja kalastettu. Siellä on niitetty karjalle heinää, joku on ollut pakko, niin kerätty linnunmunia ruoan jatkeeksi. Heinä- ja munankerru on jäänyt jo pois, mutta muu toiminta on säilynyt periaatteessa ennallaan. Mitä nyt muuttunut enemmän harrastamisen ja virkistyskäytön suuntaan. Mettän reunassa on raukea tunnelma ja ajatus irtoaa todellisuudesta, vaikka sitten yrittäisikin pitää kiinni. Aika ja paikka ja itse mieskin katuavat tyhjyyteen. Mettä pettää mielen ja vie sen jonnekin olemisen ytimeen. Eikä semmoisista asioista voi paljon sanoilla kertoa. Eikä halua. Tämmöiset hetket tuntuu lyhyiltä. Eikä koskaan voi olla aivan varma, tuleeko sitä takaisin entiseen maailmaan ollenkaan. Ehkä sitä päätyy jonnekin muualle. Jonkunlaiseen peilikuvaan tai heijastukseen entisestä. Kaikki on niin kuin ennenkin, eikä kumminkaan ole. Ja on kumminkin, mutta nurin päin. Siinä on muurahaisia, kusiaisia, niin kuin sivistymättömät sanoo. Niilläkin on yhteiskunta ja työntekijöitä ja sotaväki. Nekin rakentaa kotia ja hoitaa jälkeläisiä. Ja on muutakin inhimillisiä otuksia. Ihmisistä ne poikkeaa kuitenkin siinä, ettei niillä ole peukalua. Eikä vissiin niin suuria luuloja itsestään ja paikastansa maailmassa. Ihminenhän uskoo itse Jumalankin tahtovan.
että hän polkee muut lajit valtansa alle ja on kukkona tunkiolla. Niin eriomasta kuvitelmaa ei käsitä kyllä kusiaisetkaan, vaikka ovat nekin saman Jumalan luomia kuin ihminen. Nehän tiedemiehet sanoo, että ihminen oli alkua ahaven ja vesirajasta kotoisin. Ehkä se johtuu siitä, että täällä suollakin on niin hyvä ja rauhallinen olo, niin kuin olisi tullut kotiinsa. Suomailla elämän karruus ja runsaus lyövät kättä aivan omalla tavallaan. Ihminen ei pärjää täällä pitkään, jos ei ole hyvät eväät ja villapaita mukana. Mutta soijien estetiikka ja maisemat, niin kuin suopursu ja rahkasammalen tuoksu ja hyönteisten pörinät kesäpäivänä, tai pökkelön kolossa kuivalta tuoksuva linnunpesä ja siitä hyppivät kirput ja öttiäiset. Ne irrottaa ihmisen ajastaan ja olemisestaan. Hetken aikaa sit on vaan tässä ja nyt, eikä muuta maailmaa ole olemassakaan. No nyt sitten ylitettiin jokaisen oikeuden rajat. Lintuemo, tai onko tuo sitten vaikka isä tai isoisä tai serkku, on huolissaan pihapiirissä tapahtumista ja ilmoittaa asiasta selvästi. Jokaisen oikeuksia ja velvollisuuksia on syytä soveltaa myös eläimiin. Niittenkään piholla ei ole asiaa pyörimään ja häiritsee elämää. Minäkin hipsin tästä vähin äänin muualle, niin tilanne rauhoittuu ja kaikkien elämä jatkuu taas mukavasti. Näitä Kokkolammen tapaisia suolampia on Viiankiaapalla useampikin. Ja kalamiesten perimätievon mukaan niissä on niin isopäisiä haukia, ettei niitä saa pilkkireiästä ylös kuin pyrstöeelle. Siksi piankin parempana kuvata niitä täältä vähän etäämpää. Mäntykankaalta tultiin Aapasuolle, suolta Lammelle ja nyt sitten Korpimettän laitaan. Täällä ei ehdi pitkästyä yksitoikkoisiin maisemiin ja suoriin polkuihin. Siellä missä on mettää, siellä on mettäkortteitakin. Ja viimeistään sitten, kun maa kostuu korveksi tai korpiletoksi ja suoreunaksi. Mettäkortit kaunistaa maa ja tekee tunnelma hyväksi. Se on vähän niin kuin saniaiset, jotka tuntuu olevan paremmin kotona rooppisessa metässä ja dinosaurusten ajassa kuin suomalaisissa risukoissa ja hyvinvointiyhteiskunnassa. Rämmeen rajalla kasvaa myös tämä maariankämmikkä, joka onkin ihan kotimainen orkidea. Nero Wolfen tapaiselle sielulle maariankämmikkä ei silti kelepaisi. Se kun ei ole kasvupaikastaan nuuka, eikä muutenkaan herkkä kasvu. Se kasvaa villinä ja vapaana yhtä hyvin Siperian takamailla kuin täällä Soankylässä. Wolfia saattaisi silti kiinnostaa, että saamelaisten mielestä maariankämmikkä on noijan kukka. Sitä kun laittaa tyyny alle, niin saa kaikki ukot rakastua itteensä. En ole vielä kokeilu, mutta en epäile asiaa yhtään. Onhan tuo herkän näköinen ja nätti kukka. Usein huomaa, kun metissä kulen, että itseä eniten viehättävät paikat ei ole umpipusikoissa eikä avotuntureilla, vaan ne on kaikenlaisilla rajoilla ja reunoilla, niin kuin näillä mettä- ja suon reuna-alueilla. Näissä kohin puut vielä tarjoaa suojaa, mutta silmä näkee jo kauas ja nappaa välillä kiinni mukaviin yksityiskohtiin. Niin kuin nyt tähänkin kelkkareitin merkki. Pakko se on myöntää, että omalaatuisen kaihosalta ja toisaalle tahtovalta
Se tämäkin näyttää, kun tököttää tuossa itekseen keskellä suota. Talvellahan tuossa on kuitenkin metri lunta ja kelkkoja pörrää enempi kuin Kehä kolmosella. Korvesta nokka kääntyy kohti Viiankijärviä, jota ennen on ylitettävä 0,5 kilometriä märkää suota. Pitkoksilla voi kuitenkin katsella kantavan mättää sijasta mukavia suomaisemia ja kaukaa erottuvaa mettärrajia. Jos en täysin erehdy, niin kuin yleensä, niin tuolla päin on Särkikoskenmaa ja jonkunlainen laavukin. Mettähallituksen ketaleet on kuitenkin hävittänyt sinne menevät pitkokset, jos eivät jo koko laavuakin. Tämän kaverin juurista sitä onkin tehty leipää, niin kuin petustakin, silloin kun on ollut nälkä. Ja on sitä syötetty lehmillekin ja muulle karjalle. Nimensä se on saanut kasvupaikkansa mukaan. Se kun tykkää onnettomista rutakoista, jos ei kuule kukkaan muuten kuin pako eessä. Tämä on siis raate. Raatteen kukka on valkoinen, mutta nämä kuvassa olevat pallukat on raakoja hedelmiä, joista ei kypsy marjoja, vaan siemenkotia, joita ei ole kiva pureskella tai panna soppaan. Ja tämän tuntee jokainen, vaikka vähän raakanakin. Sitä tehdään ainakin hilloja ja täytekakkuja ja likööriä. Lääkäreiden mukaan ne on kaikki epäterveellisiä. Ja siksi hillat kannattaisikin syödä semmosena ja ilman kikkailuja. Siinä se Viiankijärvi jo pilikottaa. Se on mukavan näköinen pikkujärvi, jossa on isopäästen haukien lisäksi ahveniakin, joiden kehonmallista minulla ei ole kyllä mitään tietoa. Joka tapauksessa tuonne voisi mennä uimaan, mutta ranta on sen verran kostia olona ja kaukana, ettei vesirajan tarpominen kiinnosta. Viejuinen ranta onkin Viiankijärven ainut heikkous. Heti rannassa, tai ainakin sitten näköetäisyydellä, on kaikenlaista hyvää retkeilyrakennetta. Kartan mukaan täällä on ainakin kota ja kuiva käymälä. Käymälä vilkkuu tuosta puitten takkaa ja halkoliiteri on paremmin näköisellä. Ja kota on sitten tässä. Tai tämähän on oikeastaan semmoinen välimallin ratkaisu, jossa rillikatos ja mutterikota on pantu yhteen ja saatu aikaan tämmöinen bunkkerin näköinen makkarapaistopesäke. Tuulelta tuommoinen suojaa hyvin. Ja se varmaan on ollut arkkitehin tarkoituskin. Kodan eteen on rakennettu laajasti terassia, jolla on hyvä kiehauttaa kahvit ja syödä välipalat. Siinä on vaan aina oma hommansa kaivella keittovehkeitä ja eväät repusta. Hämmentävän paljon sitä ihminen tarvitsee tavaraa näinkin lyhyelle retkelle. Mukkahan lähtee aina varmuuden vuoksi nekin tavarat, joita ei varmasti tarvitse. Repun kaivusta heräsi taas synkät ja pelottavat ajatukset. Onko sitten kuin toistakymmentä vuotta, kun ne angloamerikaani-ukot kävi täällä kaiveleen kuoppia ja löysi aapa-alta arvokkaita malameja, niin kuin nikkeliä ja kuparia ja kultaa. Niillähän meni sitten mahat ja yöunet ihan sekaisin koko porukalla, kun niihin tuli himo saada malamit ylös suosta ja koko kansa iloksi. Siitä asti ne onkin veivannut asian kanssa menemään ja onnistuneet saamaan Viiankiaapalle useammankin kairausluvan. Niitä ei jokaisen velvollisuudet näytä koskevan, eikä ne vissiin välitä niistä oikeuksistakaan, paitsi ehkä omista. Maalaisjärjelle ja muutenkin terveelle ihmiselle se on erikoista, että näin hyvin suojatulle alueelle voi tulla porraan reikiä ja laatiin kaivoksia. Semmoinen kun tuntuu laittomalta ja moraalittomalta hommalta. Päinvastoin kun luulisi, niin Tukes, eli Turvallisuus- ja kemikaalivirasto, on antanut niille oikein virallisen luvan kaivella täällä paikkoja. Ja jos Suomen luonto nettilehen artikkelia
päätyykö koko Viiankiaapa Malmin etsintään. Riikka Kaartinen 9.1.2024 suomenluonto.fi. On uskominen, niin ne viranomaisluvat on annettu aika hämmentävin perustein. Mettähallituskin on vaatinut harkitteen asiaa uudelleen, mutta ELY-keskus on viitannut Mettähallitukselle kinttaalla ja hyväksynyt yhtiön ostamaan ympäristövaikutusten arvioinnin, vissiin sitä juuri lukematta. Suomen luonnonsuojeluliiton erityisasiantuntija Janne Natunen kysyikin artikkelissa, että onko se tyhmyyttä, resurssien puutetta vai rakenteellista korruptiota. Minusta se voi hyvinkin olla kaikkia kolme. Eniten minä kuitenkin huolestusin, jos se olisi vain tuota ensimmäistä lajia. Ahaneuttaankin voi yrittää sallailla ja korjailla, mutta tyhmyydelle ei ihminen voi yhtään mitään. Joka tapauksessa arvioinnin hyväksymisestä tulee semmoinen vaikutelma, että jos ei Suomessa saa opinnäytettä läpi mistään yliopistosta, niin ELY ja Tukesin kautta kannattaa vielä yrittää, vaikkei lähteenä olisi edes Beatlesin lauluja. Anglo-Americanihan on sittemmin laittanut pystyyn semmoisen AA Sakatti Mining-nimisen yhtiön, joka aikoo kaivaa malamit suoalta pois ja viedä ne muualle. Sitä varten niillä on aikomus kaivaa suo alle 5 kilometrin pituinen tunneli. Tuommoiseen tunneliinhan tuntuisi liittyvän melkoinen riski, että Viiankiaapa valluu jostakin raosta sinne tunneliin ja koko suo kuivuu kassaan. Ja kun sen kaivoksen rikastamuki tulisi vielä siihen aapan lähelle muutaman kilometrin päähän, niin siitähän ne myrkkyveet valluu jokkeen ja helposti ties minne. Niinhän ne on tehnyt Talvivaarassa ja muuallakin. Sakatti Mining tietenkin nauraa epäilyille päin naamaa ja pitää niitä hippien vouhotuksen. Tunnelista saa kuulemma helposti niin tiiviin, ettei sieltä karkaa pierukkaa ilman yhtiön lupaa. Suurin ihme tässä kaikessa kuitenkin on, että yhtiö kehuu ostaneensa Inari-yhteismetältä 3000 hehtaaria ikimettää, jolla se aikoo kompensoida Viiankiaapan hävittämisen. Yhtiön mielestä kun luonnon hävittämisen yhdessä paikassa voi hyvittää jättämällä se hävittämättä toisessa paikassa. Tämä järjenjuoksuhan ei varsinaisesti yllätä, kun tietää, että samat vastuunkantajat on Etelä-Afrikassakin kaivattamassa veritimantteja, minkä ehtivät. Tiedä sitten, minkä verran ne on siellä ostanut ikimettä ja tilkinyt tunneleita tai välittänyt kenenkään oikeuksista. Mutta onhan se niin, että jos Suomessa viranomaiset pitää tuomusta kompensoimista pätevänä, niin kai sitä sitten kannattaa laajentaa muihinkin rötöksiin, niin kuin omaisuusrikoksiin. Sitä voisi sitten vaikka ryöstää ensimmäisen vastaantulija, kun jättää siitä estä seuraavan rauhan. Mutta te olette elämänne aikana nähneet jo tarpeeksi kahvinryystyä ja rinkelin jauhamista, niin kattokaapa välillä tätä Viiankijärven maisemaa. Tämähän voi olla viimeinen kerta, kun se pääsee Vilmille omana ittenään. Jonkun vuoden päästä tässä voi olla pelkkä kuivunut rutakko ja yhtiön kyltti, joka varoittaa, että menee pölyä henkeä, jos kovin sattuu aukoo suutansa. Että se olisi parempi pitää kiinni. Tauon aikana järvenrannassa on tuuli yltynyt ja se puhaltaa huonot ajatukset kauemmaksi ja heiluttaa koivuoksiakin pirtiesti. Ja tupella olevia hillanraakileita ja muuta aluskasvistoa, niin kuin nyt esimerkiksi näitä tupasvilloja. Tämäkin suo on ollut ja elänyt tässä vuosisatoja ja varmaan vuosituhansiakin, ilman että ihmisten kulkemiset ja elonkerrot tai muut hommat on sitä isommin häirinnyt. Nyt on kuitenkin tullut toiset ajat, tarpeet ja ajatukset. Enää ihmisille ei pelkkä leipä ja nälän lähteminen riitä. Hyvinvoinnin lisäämisen vielä ymmärtää helposti, mutta nyt senkin päälle pitää rohmuta paksu kerros elintasoa, joka ei tarkoita muuta kuin isompaa telekkaria ja muuta joutavaa, niin kuin nyt parempaa nettiyhteyttä kahvinkeittimeen.
Yritysten kasvu perustuu nykyään semmoiseen, kun maksukykyisillä ihmisillä muuten on kaikki mitä ne tarvitsee. Paitsi tervettä järkiä mainosten eessä. Katri-Helena kattoo sinneen taivaan ja päästää korkea äänen. Vaan minulla vettää silmät märkään muikkaan. Pakko on ihmetellä, että jotkut haluaa myrkyillään liottaa alla olevat kalliotkin mieleisiksi ja laittaa niillä rahoiksi. Jäljelle ei jää sitten muuta kuin ne myrkyt ja kuonokasa ja hävitetty suo ja se tunneli, joka ei kelpaa enää kellekään. Paikalliset ihmiset jää sitten suoreunaa ihmettelee, että miten tässä näin kävi. Että mitä se parkkipaikan reunalla ollut opastaulu ja suojelurehvastelu oikein tarkoitti. Onhan ne ihmiset toki käyttänyt luontoa ja soita ennenkin. Mutta siinä on ollut eri asenne ja tarve kuin nykyään. Silloin on kyse ollut leivästä ja elämästä. Ja keinotkin on ollut vähäisemmät. Niiden kanssa luonto on tullut paremmin juttuun ja jaksanut toipua. Nykyään hommat on mennyt ja menee vaan entistä enempi joka suunnassa mahdottomia. Niin että kuivuu se varmaan tämäkin lampi. Vesi tippasee kaivoksen kuiluun ja tähän jää muistoksi vähän ruskeaksi kuivunutta turvetta, joka menee sitten tuulella silmiin. Sillähän se kävi Ruottin Pajalassa siellä Kaunisvaaran kaivoksellakin. Sielläkin konsultti oli kehunut, että se vesi laski kaivoksen takia kuin jonkun 10 senttiä. Sehän laski sitten 16 metriä ja suot kuivu niille sijoille. Mitähän se semmoinen vesien lasku tarkoittaisi täällä Soankylän alueella? Niin, että saa nähdä, enteileekö nämäkin kämmekät Viiankiaapan loppua. Ja on se hautajaiskukkien etiäisiä. Vähintäänkin ne ennustaa tämän videon loppumista. Vielä on kuitenkin jäljellä tämä viimeinen maisema ja pari vuotta aikaa nauttia Viiankiaapasta. Niin, että jos olet semmoista suunnitellut, niin se kannattaa tehdä nyt. Ja en tiedä, pitäisikö mennä vaikka tielle makkaamaan tai tehdä jotakin muuta, mistä olisi Viiankiaapalle hyötyä. Laittaa vaikka nimi adressi, jos semmosia vielä tulee. Kiitoksia siitä sinulle jo etukäteen. Ja kiitos kans, kun jaksot olla seurana filmin loppuun asti. Niin ei tarvinnut ihan itekseen kulkea ja höpötellä.